No, sitä päällä. Moi. Mun nimi on Petteri. Toi on One Night Atto. Mä oon töissä siellä. Joten mulla on suunnitelmissa piirtää tänään lepakko, linnunkallo. Kenties vielä jotain pientä filleriä. Mä veikkaan, että niistä kahdesta me saadaan kyllä tehtyä semmonen eheä kokonaisuus. Tässä kun skissaan tätä, niin tajusin just, että ei me ehkä saada mahtumaan siihen muuta kuin toi kallo. Nyt kun mietin, niin se voisi näyttää hienolta, jos se linnunkallo olisikin linnun pesässä. Hetkinen. Onko meillä linnunkallo jossain studiolla? Ahaa! Minäpä näytän. Koska mikäpä itseään kunnioittava tatuointistudio ei pitäisi. Oho, sinne meni jalka. Varastoissa on ylimääräisiä luita. Toi on ihan nätti. Jonkun hammas. Siinä. Onko se hyvä? Mä osaa sanoa. Joten, ihan totta puhuen en heti osaa sanoa, että mikä näistä olisi paras välttämättä. Tää on ihan kiva. Tässä olisi alalle oikein kiinni. Mutta mä en tykkää tästä, miten iso toi kulmakaari on. Tää on kyllä nätti. Tämä on kyllä todella nätti. Niinku äärimmäisen nätti. Tää voisi olla aika top pick. Siinä on päivän luonnos. Katsotaan meneekö läpi. Jos ei, niin sit piirretään toisenlainen. Hello. Terve! Terve. Mitä vanha mestari? No mestaroi. Vanhoja asioita. Oot sä viedä mun puhisteaineen tästä taas? Ole. Pääsin kerran ja kävin hakemassa sun luo. Ei oo. Aina. Tee se uudestaan. Hyvä, nyt mä saisin kameralla suoraan. Hyvä. Hyvä. Mä en nyt kyllä koskaan oikein perustanut aprilipäivästä. Ei mäkään, mutta kyllä mä kiusana näin ihmisiä paljon. Ei oo kyllä kohta. Pete. Mä oon raska. Taas. Minkä mä luonnollani voin? Kyllä ihan hutsu. Mahtavaa. Tää tulee siis joku parvekilaisen tarkastus ja sähkötarkastuksen. Niin Jes, tuon tänne. Mä tosiaan kuvaan jotain liikkejä ja osia sitten tänään. Täytyy sitä kättä. Mä piirsin sulle nyt aluksi vaan tollasen. Joo. Niin, miltä se vaikuttaa? Mun mielestä on aika hyvä. Cool. Joo. Niin, että pitäisikö tohonkin lisää näitä marjoja vaikka? Kun tossa on niinku, se voisi sopia tohon niinku muutamat vaikka tällaista, kun niitä on täälläkin. Niin se voi ehkä niinku olla sellainen niinku... Joo, todellakin. Ihan itse asiassa siistiä. Mä luultavasti itse asiassa piirrän senkin suoraan paikalla. Joo. Hyvä lisäys. Joo. Kyllä, kokonaisuudessa. Hyvä, hei, istu vaan venaamaan. Mä piirrän ton kallon vielä puhtaan. Aletaan sit mittaille. Joo. Siellä on kuitenkin sen verran hyvin tilaa, että me saadaan se ihan nätisti tohon. Joo. Cool. Mä käydäkin stencilille. Joo. Laitetaan se. Joo.
Käyttistä. Mä käyn ottaa kevällä. Katos Petteri poika, kun on tehty vähän kalaa tänne. Oho! Kuka täällä on tehnyt, kun se on niin hyvän näköinen? En mä tiedä, mä mietin kanssa, että on varmaan tullut väärään liikkeeseen. Se aukeaa niinku. Heti. Kyllä. Sitten vielä rentota hartiat. Niin kuin olisikaan. Katse eteenpäin. Joo. Ei kato, ei tuolla puolella. Mut jos toi, että tonne mahtuisi esimerkiksi just marjoja. Joo. Hyvä. Ootko valmis? Joo. Sitten jos tarvii taukoa missään vaiheessa, niin sano vaan. Joo. Pidetään. Cool. Sitten lähtee. Onko paha? Ei. Mä arvasin. Hyvä. Viivat on tehty, niin voisin syödä itse asiassa nopeasti tässä välissä. Joo. Sitten tehdään loppuun. Joo. Sitten mennään. Joo. Siinä nyt sitten ollaan vaan silleen niin. Niin. Pysyviä kuvia kehoa. Ai saatana itse. Äiti on varoitellut tollaista. Niin. Meillä ainakin äiti varoitteli kovasti. Moi. Täällä on vaan kuvauskin. Täällä mä vaan kuvaan. Joo. Joo. Mä itse asiassa just mietin, että säkin pääsit auttaa mua tuossa kuvaamisessa Niinkö? kaiken muun ohella välillä. Mutta näppärän pieni toi kamera. Tässä on Noora, kumppanini. Moi. Niin hän taisi olla silloin viimeksi viikolla. Oliko? No niin. Voi olla joo. Niin, sitten laittaa tuo aperipäivän, kun kaivella uskoisin roitusta tulee. Niin, totta. Niin. Mä en oo nähnyt mitään hirveetä. Vaikka on. Mä tiedän, että se oli tänään, niin kun just aikuisuudessa oli. Nyt voit lähettää sille kuvaa jostain huumorita tuonne, jos sanoa, että otin tällä. Vaan pitää. Ja sitten sydän siitä on siniset. Sitten on maailma. Pyyhitään, niin nähdään, että onko se valmis. Katsotaan. Vai lähteekö irti? Se olisi kyllä vitun vaivaannuttava jotenkin. Eikö tää lähde sitten siellä? Joo. Semmonen pari viikkoa, eikä se sitä irtoa. Se ei ole ihan niin hyvä jälkeen loppuelämä. Niin. Oi, se tuli ihan siitä hieno. Miten emo. Sano sen, miten emo. Sanoin. Ehkä paras kehu, minkä mä oon ikinä saanut mun duunista. Minä otan tästä vielä kuvan ennen kuin laitetaan siihen mitään. Joo. Mä otan siitä kuule vielä aika monta kuvaa tänne. Käydä ihan vähän sinne. Ei, just noin, hyvä. Ei noin paljon. Siitä.
taitaa olla vielä Mainio. tallella. Kyllä, nähdään sitten sen leijonat. Niin todellakin, laita viestiä, kun se leijonat taas kun tulee taas aiheelliseksi, niin aletaan suunnittelemaan sitä. Se on tosta tulee raju, helvetti raju kohta, perkelee. Mua kertaa, että olette Helsingin ja Vantaa huuleiparissa, mitä löytyy. Vittu. Hyvä. Mut, hyvää ruokahalua. Moro! Sitten seuraavana vuorossa vielä illan päätteeksi grippien pesu. Ideaalitilanteessa mä tekisin sen joka asiakkaan jälkeen, ei olisi kerralla niin iso homma, mutta mä en ole hirveän ideaali mies. Mä oon yhtäkkiä ruvennut tekemään vittu verikatua. Se on tehnyt yli 20 vuotta. Mitä tää tarkoittaa? No musta tuntuu, että mä teen välillä pelkkää musta harmaata, niin Niin. liirailla vähän valmiiksi, että jos on paitoja haluaa vähän painaa muutama sitten. Niin. Se on kyllä kova. Se mun paita ei nyt tullut valmiiksi messulle. Mä en ole kauhean yllättynyt. Kato miten hämmästynyt mä oon. Mä en yllätty, vaikka se ei valmistuisi tänä vuonnakaan. Hei! Se saattaa valmistua tänä vuonna. Kuka ei tiedä? Valmistua. Vastaan 1,5 vuotta venannut. Otellaan 1,5 lisää. Mikäs kiire valmis maailmassa? Yes. Moro! Jos katsoit videon, niin kiitos lämpimästi. Jos tykkäsit, niin tykkää, kenties jopa tilaa. Jos et tykännyt, niin tilaa, jos haluat vihaa katsoa. Ja kerro mulle, mistä et tykännyt. Muutenkin saa risuja ja ruusuja laittaa. Kiitos paljon ja seuraavaan kertaan. Hyvä, no. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä. Tule. No hyvä. Hienosti.